Aminin kanssa kuvataan Mannerheimin kuoro-osuuksia ja sit selkeästi ei sana tuottaa vähän vaikea. Pistä ruudilta. On se äijä. On. Juuska tärkeä, älä jättää. Vettiä täällä tapahtuu. Lassi, mikä tilanne? No tilanne, täällä oli joku juoksukilpailu ja mä voitin, kun mä olin autolla. Sähän ovelat. Mä olin niinku joulu, se on ovella. Ei sua voi laskea, et sä osaa juosta. Ei mitään, seuraavaksi otetaan vähän silhuettikuvia. Toivottavasti ne on, ettei tuo pirvetty päältä. Mites Maria Monde on onnistunut kuvauksessa? Se on vetänyt hyvin. Joo, kyllä tässä on. Kaikki on vetänyt hyvin. Mut mitä ne on vetänyt? Jes, mä rupean yhden linssin nopeasti sit. Minkä linssi se on? Mun kamera. Pitkä. Otetaan mä pitkän putken vielä nopeasti. Mä oon nopea pakkaus. Niin. Siis emme puhu siitä pakkauksesta. Meillä on kuitenkin kuvaaja, joka bravuri on tätä en ollut nopea hakkaus. Nyt meillä on nopea pakkaus täällä. No mitä sä oot mieltä tosta itse hullusta? Kaikkiksesta? Ei, ihanaa. Mahtava. Ihanaa. Ihanaa. Joo. Nyrkkilevä. Kato, toiset syntyy vaan vähän isompien vehkeiden kanssa. B-ytteli sen saman verran, kun mä treenasin. Tää tuote ei tulisi seistyä pelkästään. Joo, mä teen tämmösiä slideri liittyy. Runtta. Mikki, näytä sinne. Kaikilla on se oma tehtävä, kaikki on niinku osa sitä prosessia, kaikki on ihan yhtä tärkeää. Mulla on se, että mä en osaa oikein irti, että kuka on niinku number one tai täällä. Kaikki on niinku, jokaisella on se oma. Niinku. Se siis tekee siistiä. Mut hei, aletaan hakea niitä viito autoja ja painetaan vittuun täältä. No eikä sitä leipimistä ole tarpeeksi. Nyt painetaan vittuun täältä. Sua kohti herrani. Sua kohti ai. Highway to hell.